No terve. Mitä sulle kuuluu? Olisipa tosi kiva, jos tonne tämän meidän ryhmämme kommenttikenttiin joku vähän välillä kommentoisi jotain siitä, mitä kuuluu ja mitä ajattelee. Vaikkapa siitä, mitä edellä on ollut esillä tai ihan vaan muuten elämän menosta. Tietysti ihan hyvä, jos kommentit liittyvät tähän teemaan ja sitten tähän meidän ryhmäämme ja ehkä myös tulevaisuuteen, kuinka tässä jatketaan. Mikä on totuus Jumalasta? Elämän suuret kysymykset. Toinen aihe on takuulla meidän elämäämme isompi kysymys ja vajavaisia ovat vastauksemme siihen, mutta monia tärkeitä näkemyksiä, huomion arvoisia asioita me tähän kysymykseen löydämme vastauksiksi. Tuossa diassa on muutamia mainintoja siitä, miksi tämä asia on erittäin tärkeä. Totuus Jumalasta voi tarjota elämäämme lohtua, merkitystä. Se auttaa ymmärtämään moraalisia kysymyksiä, tekemään oikeita valintoja. Oikeat vastaukset Jumalaan liittyen auttavat meidän hyvinvointiamme. Jumala ei ole painostava hikipinko, joka tuo vain ahdistusta elämäämme, vaikka on myös auktoriteettia, kunnioitusta ja arvostusta ansaitseva, niin kuin kohta näemme. Kysymyksessä on asia, joka liittyy meidän elämämme tarkoitukseen ja ehkä tämä on yksi keskeisimpiä näkökulmia tässä aiheessa, kun siinä etenemme. Lähdeaineisto näihin dioihin löytyy tuolta Elämän suuret kysymykset -vihkosen sisältä. Isokirjaopisto ja ainakin Kiteen helluntai-seurakunta ovat paikkoja, joista tuon kirjan saamista voi kysellä. Suosittelen. Yhteisiä kysymyksiämme tässä sarjassa on 6 ja nyt me siis olemme tuossa kohdassa 2. Kuten huomaat, edessämme on vielä monia mielenkiintoisia ja oikeasti isoja kysymyksiä. Siis pysytään mukana ja jos nyt näissä ensimmäisissä osioissa ei tule vastauksia ihan kaikkeen mitä odotat, niin ehkäpä tuolla myöhemmin tulee. Voimme tehdä tämän suuren kysymyksen äärellä itsellemme vaikkapa tämän kaltaisia kysymyksiä. Miksi minun on hyödyllistä tietää totuus Jumalasta ja kasvaa sen tietoisuuden ymmärtämisessä, millainen Jumala on? Kuinka minä voin tietää totuuden Jumalasta ja kuinka voin kasvaa tässä tiedossa, Jumalan tuntemisessa? Millainen Jumala on? Millainen on minun käsitykseni hänestä? Mitä mulle on erityisen tuttua ja tärkeää hänessä? Ja mitkä on niitä alueita, joissa voin ja minun olisi hyvä kasvaa Jumalan tuntemisessa? Kuinka Jumala haluaa minun palvovan häntä? Tärkeitä kysymyksiä kaikki. No miksi on hyödyllistä tietää totuus Jumalasta? Ensinnäkin Jumalan olemuksen vuoksi. Jumalan suurta olemusta voisi kuvailla paljonkin. Tässä on joitakin mainintoja hänen olemuksestansa. Mietin noita lyhyitä mainintoja. Niiden takana on suuria asioita. Jumala on luoja. Luojana hän on asettanut tarkoituksen kaikille luomallensa ja pystyy luomakuntaansa ylläpitämään. Ja hän odottaa, että hänen työtoverinansa hoidamme luomakuntaa. Hän on hallitsija, sääntöjen ja lakien asettaja ja kaikkivaltias. Hän on tuomari. Hän päättää jopa meidän henkilökohtaisesta ikuisuuskohtalostamme ja palkastamme.
Ja mikä on meille tuttua ja turvallista, hän on rakastava isä, joka pitää huolta lapsistansa, johon saamme turvata. Kuten seuraavasta huomaat, Jumalan tuntemisessa on periaatteessa kysymys elämästä ja kuolemasta. Jumala on elämän antaja ja hänen sydämellänsä on tarjota hyvä elämä kaikille hänen omillensa. Jeesus rukoili vahvasti ylimmäispapillisessa rukouksessa. Tuo katkelma hänen rukouksestansa on hyvä opetella vaikka ihan ulkoa. Jeesus sanoo, ikuinen elämä on sitä, että he tuntevat sinut, Jumalan, ainoan todellisen Jumalan, ja hänet, jonka olet lähettänyt, Jeesuksen Kristuksen. Kristuksen tunteminen ja taivaallisen Isä Jumalan tunteminen liittyvät yhteen. Opettele ulkoa tuo jae. Opettele se löytämään Raamatusta ja opettele käyttämään sitä siunaukseksi itsellesi ja siunaukseksi toisille. Katselimme siis useita puolia Jumalan olemuksesta. Voimme sanoa, että minulle on hyödyllistä tuntea hänen olemuksensa mahdollisimman hyvin voidakseni miellyttää häntä. Kun on kysymys siitä, että hän on taivaallinen isä, on kysymys siitä, että haluan rakastaa häntä isänä, turvaan häneen ja kunnioitan häntä. Ihminen on luotu miellyttämään Jumalaa. Kaikissa noissa Jumalan olemuksen puolissa on viisautta, että pyrimme miellyttämään häntä. Miellyttämään häntä isänä, tuomarina, luojana, kaikkivaltiana, Jumalana, Herrana. Ja kun näin teemme, niin saamme siitä tyydytystä sydämellemme. Se ei ole sellaista orjuuttavaa miellyttämistä, vaan hyvää suhdetta hyvän Jumalan kanssa. No miten sitten voin tietää totuuden Jumalasta ja miten voin oppia kasvamaan hänen tuntemisessansa? Roomalaiskirja 1. luku ja 20 neuvoo näin. Hänen näkymätön olemuksensa, hänen ikuinen voimansa, olemus ja voima, ja hänen jumaluutensa ovat maailman luomisesta asti nähtävissä ja havaittavissa hänen teoistaan. Siis yksi tapa oppia tuntemaan Jumalaa, kasvaa hänen tuntemisessaan, on tarkkailla Jumalan tekoja. Jumalan tuntemista lisää myös se, kun seuraamme niitä ihmisiä, jotka elävät lähellä Jumalaa. Heitä on Raamatussa ja heitä on kaikkialla maailmassa. Ja itsekin haluamme olla tietysti sellaisia. Kun me tätä puolta hyödynnämme Jumalan tuntemisessa, kasvamisessa, niin kannattaa huomioida se, miten eri ihmiset ovat luottaneet Jumalaan. Kannattaa huomioida se, kuinka Jumala on auttanut näitä eri ihmisiä sekä Raamatussa että meidän ympärillämme olevassa todellisuudessa. Ja on hyvä huomata se sen lisäksi, että miten nämä ihmiset palvelevat ja palovat Jumalaa, että kuinka armollinen Jumala on kaikkia omiansa kohtaan. Ajattele esimerkiksi Pietaria. Voi miten armollinen Jumala oli. Kaikkea sitä, mitä Jumala on toisten ihmisten elämässä, hän on ja sitä hän on halukas olemaan meidän elämässämme. On selvää, että
Hyvä ja tärkeä tapa tutustua Jumalaan ja kasvaa hänen tuntemisensa on Raamatun tutkiminen. Jumala puhuu sanansa kautta. Hänen äänensä on kuultavissa Raamatussa ja Raamatun kautta opimme tuntemaan Jumalan luonnetta ja tahtoa. Jeesus sanoi ympärillä oleville ihmisille kerran, että te kyllä tutkitte kirjoituksia ja nehän juuri todistavat minusta. Tässä tapauksessa, mikä oli tuon jakeen asiayhteys, ne, joille hän puhui, eivät tunteneet Jeesusta ja siksi Jumalan tunteminen oli heille vierasta, mutta Raamatun kautta opimme tuntemaan Jeesuksen ja Jeesuksen kautta myös Isän Jumalan. Totta kai kaikkein paras tapa oppia tuntemaan kenet tahansa on se, että elämme läheisessä yhteydessä, vuorovaikutuksessa hänen kanssaan, jota haluamme oppia tuntemaan. Näin on myös suhteessa Jumalaan. Me saamme keskustella hänen kanssaan, tehdä työtä yhdessä hänen kanssaan, pyrkiä olemaan sopusoinnussa hänen kanssaan koko elämämme osalta. Ja Jeesuksen tuntemisen kautta tämä tulee mahdolliseksi. Monet kerrat ja monin tavoin Jumala muinoin puhui isillemme profeettojen suulla, mutta näinä viimeisinä aikoina hän on puhunut meille pojassaan, Jeesuksessa. Me näemme jotain Jumalasta, hänessä me kuulemme Jumalan äänen. Poika, Jeesus, on Jumalan sädehtivä kirkkaus, hänen olemuksensa kuva, ja hän ylläpitää kaikkea olemassa olevaa sanansa voimalla. Siis henkilökohtainen suhde Jumalaan on mahdollista henkilökohtaisen suhteen kautta Jeesukseen. Ja tämä on vielä enemmän kuin edellinen. Voin tietää totuuden Jumalasta rakastamalla häntä. Jeesus sanoo, ja minun isäni rakastaa sitä, joka rakastaa minua, siis Jeesusta, ja häntä minäkin rakastan ja ilmaisen hänelle itseni. Usko on enemmän kuin totena pitämistä, se on suhde ja parhaimmillaan puhutaan rakkaussuhteesta. On parempi kysyä itseltämme ja toinen toisiltamme ei, että uskotko, vaan rakastatko. Ne, jotka rakastavat, ovat kuuliaisia Jumalalle. Niin, me puhuimme 5 mahdollisuudesta oppia tuntemaan Jumala ja kasvaa hänen tuntemisessansa. Kun näet tuossa diassa nämä kaikki 5 asiaa, niin ehkä haluat peilata omaa elämääsi ja kysellä itseltäsi, että hyödynnänkö minä kaikki nämä 5 mahdollisuutta Jumalan tuntemisessa ja hänen läheisyytensä kokemisessa ja tässä Jumalasuhteessa kasvamisessa. Katoppa tuota listaa. Mitä näistä mahdollisuuksista ehkä olet laiminlyönyt ja mitä haluaisit kehittää eniten? Mitkä ovat hyvällä mallilla? Palaat tähän kysymykseen diaesityksen loputtuakin jossain vaiheessa. Edellä olemme siis puhuneet siitä, miksi on hyödyllistä tietää totuus Jumalasta. Ja ajattelepa sitä, että jos joku julkis on mahdollista oppia tuntemaan, joku vaikutusvaltainen henkilö, persoona mahdollista oppia tuntemaan, niin se on etuoikeus. Ja Jumala on tätä. Etuoikeus on tuntea hänet. Oli monta syytä siihen, miksi.
Toiseksi puhuimme äsken siitä, että kuinka voin tietää totuuden Jumalasta ja nyt sitten millainen Jumala on. Niin kuin totesimme, hän on elämää isompi persoona, hän on äärettömyys, eipä häntä tässä yhdessä pienessä esitelmässä kovin paljon voi tuoda esille. Eivätkä kaikki ne 5 mahdollisuutta oppia häntä tuntemaan, niin yhden ihmiselämän aikana kovin pitkälle vie meitä hänen tuntemisessansa, mutta tärkeitä ne kaikki ovat. Siis millainen Jumala on? Hän on ääretön, ikuinen henki. Hän on kaikkialla läsnä oleva. Hän on aina ollut ja hän tulee aina olemaan. Hänessä on 3 erillistä persoonaa, jotka toimivat ja elävät yhdessä ja ovat yhteydessä toinen toisensa kanssa. Voidaan näin ihmisnäkökulmasta sanoa, että Isä Jumala on kuin Jumala yläpuolellamme, Poika Jumala Jeesus on kuin Jumala puolestamme ja Pyhä Henki on Jumala meidän keskuudessamme. 3 erillistä persoonaa yhdessä. Jeesus sanoo Isästä, me olemme yhtä. Matteuksen evankeliumissa lähetyskäskyn yhteydessä hän sanoo, kastakaa heitä Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Siis uskoon tulleita. Jumala on myös rakkaus. Hän haluaa parastamme ja ihminen, joka ei rakasta, ei tunne Jumalaa, koska Jumala on rakkaus, kirjoittaa Johannes. Hän on rakkaus, joka haluaa viettää ikuisuuden meidän kanssamme, sinun ja minun kanssa. Ihmeellinen rakkaus. Hän on Jumala, joka on täydellinen ja oikeudenmukainen. Hän on hyvä, puhdas, totuudellinen ja aina oikeassa. Ja Raamattu sanoo, olkaa siis täydellisiä niin kuin teidän taivaallinen Isänne on täydellinen. Meitä ei kehoteta missään Raamatussa juurikaan vertailemaan itsemme toisiin ihmisiin, vaan taivaalliseen Isämme, joka on täydellinen. Hän on oikeudenmukainen. Suurta armoa ja etuoikeus on se, että meidät syntiset hän hyväksyy yhteyteensä Jeesuksen kautta. Nyt meidän aikanamme hän osoittaa vanhurskautensa, siis oikeudenmukaisuutensa, siten että hän on itse vanhurskas ja tekee vanhurskaaksi, siis syyttömäksi julistetuksi sen, joka uskoo Jeesukseen. Tämä on oman opetuksensa aihe, mutta lyhyesti me nyt tässä yhteydessä toteamme, että Jumala on oikeudenmukainen, täydellinen ja puhdas. Eikö jo teekin mieli kiittää ja palvoa Jumalaa, kun ajattelemme millainen hän on? Edellä kuvatun lisäksi hän on kaikki tietävä. Mooseksen kirjasta tuttu, Raamatun lukijoille tuttu kertomus sanoo, että niin Haakar alkoi kutsua Herraa, joka oli puhunut hänelle nimellä El Roi, Jumala, joka minut näkee. Se on hyvä, kun opimme tuntemaan Jumalan Jumalana, joka minut näkee. Hän näkee minut ilon ja menestyksen hetkissä ja niin kuin tuossa Raamatun asiayhteydessä myös kärsimyksen hetkissä. On lohdullista tietää, että hän on kaikki tietävä ja kaikki näkevä Jumala. Hän on meidän sydämiämme, meidän ymmärrystämme suurempi ja
tietää kaiken. Hän voi lohduttaa meitä, hän voi puolustaa meitä, hän auttaa meitä valitsemaan oikein, kun haluamme olla kuuliaisia ja totella häntä. Kannattaa kysellä häneltä. Jumala on myös kaikkivaltias. Voi miten lohdullinen tieto se on. Ja hänen kaikkivaltiutensa yhdistyy noihin Jumalan muihin ominaisuuksiin, joista edellä on ollut puhetta. Tämäkin kannattaa muistaa. Jumala on itse luomiensa luonnonlakien yläpuolella. Sen takia ne eivät rajoita häntä. Jumalalle on kaikki mahdollista. Tuossa Raamatun asiayhteydessä oli kysymys pelastumisesta. Hyvälle, rikkaalle, suositulle, nuorelle, terveelle näytti olevan vaikea pelastua. Mutta Jumalalle on kaikki mahdollista ja se tarkoittaa myös pelastumista yhtä hyvin kuin sairaiden parantumista tai mitä tahansa ihmettä. Jumala sanoo, minä olen Herra, sinun parantajasi. Me saamme turvata häneen myös parantajana. Ajattele hetki nyt just tuota. Kiitos Jeesus, että oot minun parantajani. No tässä pieni testi, ei varmaan liian vaikea. Mikä näistä väittämistä on väärä? Jumala rakastaa sinua ja haluaa auttaa sinua, totta vai ei? Jumala on vanhurskas tuomari, joka rankaisee synnistä. Miten on? Onko näin? Jumala on persoonaton vaikutus. Olisiko näin? Ja neljäs vaihtoehto tässä testissä, mikä voisi olla näistä väärin. Jumala näkee ja tietää kaiken kaikkialla. Vastaa mielessäsi. Tämä on tärkeä kysymys. Kuinka Jumala haluaa minun palvovan häntä? Arjen keskellä tätä kysymystä me emme niin kovin syvällisesti, emmekä ehkä tarpeeksi usein tule ajatelleeksi. Mutta tämän kysymyksen pitäisi olla luonnollinen kysymys, joka ohjaa meidän jokapäiväistä elämäämme. Meidän sydämissämme on kaipaus ja tarve palvoa, kunnioittaa, ihastella ja palvella Jumalaa, turvata häneen, rukoilla häntä. Sen takia tämä on tärkeä kysymys. Palvonnan tavat ja muodot eivät ihan takulla ole kovin oleellisia kysymyksiä. Ne ovat toisarvoisia asioita, mutta palvominen ei ole toisarvoinen kysymys. Jeesus opetti samarialaista naista kerran näin Johanneksen evankeliumissa. Jumala on henki ja siksi niiden, jotka häntä rukoilevat, tulee rukoilla hengessä ja totuudessa. Siinä oli tullut vähän erimielisyyttä tai keskustelua siitä, että missä ja miten sitä palvomista, Jumalan palvelua tulisi toteuttaa. Jeesus opettaa juuri tuota, että tavat ja muodot ovat toissijaisia. Sellainen sydämen rehellisyys on ykkösjuttu. Tarkoita sitä, mitä sanot, kun rukoilet tai palvot. Lähesty Jumalaa uskossa. Sen, joka astuu Jumalan eteen, täytyy uskoa, että Jumala on olemassa ja hän kerran palkitsee ne, jotka etsivät häntä. Rehellisyys ja usko. Jumala haluaa, että me palvomme häntä ja palvelemme häntä yksin oikeudella.
Ensimmäinen käsky kuuluu: sinulla ei saa olla muita jumalia. Apostolien teoista: meidän ei pidä luulla, että Jumala olisi samankaltainen kuin kulta, hopea tai kivi, kuin ihmisen mielikuvituksen tai taidon luomus. Ihmiset luovat mielissänsä ja taidoillansa monenlaista kuvaa Jumalasta, mutta näin ei pitäisi olla. Raamatussa on hänestä oikea kuva ja sellaisena häntä, Jumalaa, tulisi palvoa ja tehdä se yksin oikeudella. Vain hän on Jumala. Raamatussa on monia yksinkertaisia ja helposti sovellettavia ohjeita siitä, kuinka Jumalaa voi palvoa ja mitä Jumala odottaa palvonnaltamme ja ylistykseltämme. Kaikki te, joissa on elämän henkäys, ylistäkää Herraa. Saamme sen tehdä monin tavoin tämän ylistämisen, rukoillen, laulaen, ääneen tai ajatuksissa häntä kiittäen. Voimme ajatella sitä, mitä hän on, ihastella hänen valtasuuruutansa, sitä olemusta, josta edellä on ollut puhe. Voimme ajatella sitä, mitä hän on luvannut. Voimme ajatella tulevaisuutta, johon hän on meidät kutsunut Jeesuksessa. Voimme ajatella sitä, mitä olemme häneltä saaneet. Voimme laulaa Herralle uuden laulun, niin kuin psalmi sanoo. Kunnioittaa häntä, koroittaa häntä, rukoilla häntä. Monet sanovat, että mitä enemmän me opimme tuntemaan Jumalaa, sitä paremmin me ymmärrämme armon tarpeellisuuden, me ymmärrämme Jumalan pyhyyden ja ihmisen syntisyyden. Tajuamme, että emme ole itsessämme koskaan kyllin hyviä, että voisimme edes lähestyä Jumalaa, saati sitten, että palvelisimme häntä ja edes, että palvoisimme häntä. Siksi Jumala haluaa, että me palvomme ja palvelemme häntä nöyrästi, mutta samalla uskossa. Onhan Jumala Jeesuksen seuraajille taivaallinen Isä. Ja Jeesus neuvoo: rukoilkaa siis te näin: Isä meidän, joka olet taivaissa. Pyhitetty olkoon sinun nimesi. Siis me samalla sanomme häntä isäksi ja toisaalta tunnustamme, että hän on pyhä ja hänen nimeänsä me haluamme pyhittää. Siksi elämme nöyrästi hänen lähellänsä. Nyt olemme jo suuren kysymyksemme kanssa aika pitkällä. Saamme arvioida muutamien ajatusten kautta omaa palvontaamme. Tässä hyviä kysymyksiä. Tuleeko palvonnassasi esille ensinnäkin rehellisyyttä ja aitoutta? Jumalan palvomista ainoana Jumalana. Palvommeko häntä yksin oikeudella? Iloisen kiitollisuuden ilmaisua Herran teoista. Ja nöyrää rakkautta, joka tuntee Jumalan pyhyyden ja samalla ilmaisee uskoa taivaallista Isää kohtaan. Ajattele hetki ja palaa vaikka myöhemmin näiden pohdintojen pariin. Kenties haluat keskustellakin aiheesta jonkun ystäväsi kanssa. Mitä tuo voisi olla jokapäiväisessä elämässä? Missä se näkyy? Että nämä asiat ovat käytännössä. Ja mitä Jumala sanoisi noihin kysymyksiin? Tuleeko palvonnassani näitä asioita hänen mielestänsä esille? Miten ja missä?
Toinen suuri kysymys näin diojen osalta on käsitelty. Palaan niihin dioihin myöhemmin, suosittelen ja voidaan tässä ryhmässä keskustella näistä aiheista edelleen. Seuraava kysymys on tuo. Mistä elämässä on kysymys? Ja sen alla kyselemme, miksi olen syntynyt, miten olen Jumalan kaltainen, miten en ole Jumalan kaltainen, millainen ihminen haluan olla, miten voin tietää olevani Jumalan lapsi. Tärkeitä kysymyksiä itseämme ajatellen, osa tuttuja, osa ehkä harvemmin ajateltuja. Ja tärkeitä kysymyksiä sen kannalta, että kuinka voimme auttaa ihmisiä, jotka vaikutuspiirissämme elävät. No, olihan siinä sisältöä. Kannattaa pohtia varmaan ton esityksen asioita, näkemyksiä, väittämiä, opetusta myöhemminkin. Ja kommentoidakin niitä saa. Myös jos on ideoita sitten suorat kysymykset sarjaa ja ehkä muita aiheita käsitellään jatkossa, niin anna kommentteja kaikista tästä. Käytetään hyväksi tämän ryhmän vuorovaikutusmahdollisuus ja nähdään taas sitten kirjallistakin aineistoa hetken kuluttua muutaman päivän sisällä kuitenkin keskiviikkoon mennessä. Ja kenties sunnuntoina sitten tuo edellä esitelty kysymys. Moi!